Porin kaupungissa on ollut. No, se on millainen hehku, mutta mulla on ollut kauhean jotenkin tervetuloa olla. Ja varsinkin sen tähden, että se on pieni kaupunki. Ja täällä ei ole, että oikeastaan teatterihan on ainut tämmöinen niin kuin, ikään kuin ammattivapaa teatteri. Ja se on ihan spesiaalinen. Mä olen kiitollinen, että en ole halunnut tehdä mukaan töitä. Hyvä Pori, teillä on tämmöinen teatteri.